Voi että, paino väärää nappua. No hei hei teille YouTuben tulijat, mä painoin väärää nappula ja mun lähetys katkes. Vähän mä oon supersolidi. Niin joo. Nyt ollaan vissiin taas uusi lähetys, nyt meni katkaisee sen ja ekan peli mä hävisin, joten eikö se ole ihan hyväkin, että se katkes toi lähetys tossa, niin ei tarvii sitäkään miettiä. Mulla on tää kunkkunen tässä sen mukaan. Jes, voitin sotilaa. On siellä todellakin toi patti mielessä. Nythän se alkaa toteutuukin. Oikeesti. Mitä se alkaa toteutua? Oikeesti, nyt se alkaa. Now it's reality. Mitä se on reality? Tuo patti. Mitä ihmettä mä teen? Ei mun onneksi tarvii sitä syödä. Onneksi mun ei tarvii sitä syödä. Niin mä voin mennä onneksi kunkulla syömään tämän sotilaan, mutta se sittenkin patti. Niin kun mennään tonne, mä pääsin karkuun. Jes. Aika hauska patti-ongelma. Ja kun sä yritit mursumaani auttaa, että varokaa sitä pattia. Sä yritit maani auttaa, mutta mä en niin ottanut kuuleviin korviin tätä varoitusta. Mä en ottanut kuuleviin korviin tätä varoitusta kyllä yhtään. No, ehkä tää nyt voittaa vielä vaikka 11 sekkaa aikaa. Ehkä tää vielä voittaa. Hauska patti-ongelma siinä oli kyllä, täytyy myöntää. Ja vaikka toinen kaveri siellä yrittää sanoa hyvin etuajassa, että varastit sitä pattia, niin en mä siltikään osaa sitä varaa. Kunku lähti karkuun. Eli nyt kun tää on uusi lähetys ja mä mokasin tuon edellisen, niin hävisin ekan peli ihan pystyy Kemppiselle, kun syötin ilmaisen torni ihan vaan sokeutta, niin nyt täytyy yrittää tsempata. Eli kaksi peliä on pelannut ja yksi voitto tullut sieltä. Täällä on muilla mennyt ihan törkeä hyvin, hei, nämä nuoret. Nämä on kaikki niin kuin keski-ikä 14-16 nämä pelaajilla. Mä ajattelin kyllä olla kovaa nuorisoa. Ainakin kovin pelaa tota Pikasokki Merisusi. Kolme peliä mä oon pelannut, mä en kyllä muista yhtään. Olisin pelannut, mutta oon näköjään pelannut kolme peliä. Ja Sauli-systeemi taas menee täällä. Sauli-systeemi. Alkaako pelkäämään lyöntiä? Ei alkanut, olisi ehkä pitänyt pelätä. Tätä lyönti sieltä tulee kuitenkin. Joo. Joo, juupa se joo. Noin. Laikos F4. Sehän on ihan mahdollista. Mitäs tää merisusi nyt sit oikein tarkoittaa? Että onks se niinku, onks tää niinku kova merikävijä tai jotain? Tykkääkö merellä olla? Susimeri. No, pelataan nyt toi. Tää on pikkasen, ehkä ei nyt ihan sellainen, mitä mä tän ajattelin. Ajattelin mun unissani tän aseman, niin mä en ehkä ihan tällaista ajatellut. Mut nyt otetaan toista ratsua peliin ja tuodaan se sit tonne. Ja sitten mulla toi lähetti G4, voi sen pelata. Pelataanko se nyt? No, pelataan se nyt sitten. Ja pitkä tornitus on kans mahdollista. Tällä tavalla. Kirja, okei. Se ei ehkä yllätä ketään, että mä en siitä tiedä mitään. Mä joskus olin innokas lukija 14-vuotiaana, kun mä vielä luin jotain muutakin kuin shakkikirjoja. Sitten mä rupesin niitä kirjoja ahmimaan, jotta tulisi jonkinlainen pelaaja edes. Ei sitten kummempi tullutkaan, mutta pelaaja kuitenkin. Kukaan ei voi voittaa aina. Pitäisikö täällä tornilla tulla? No tullaan tornilla G-linjalla. Hmm.
merikrapusta mä oon kuullut, mutta sudesta. Se on se haddock oli siellä Tintissä se. Eikö se ollut se merimies, merikrapu? Tämä on nyt vähän jotenkin ankeeta. Jos sä haluat lyödä sen, niin ole hyvä. Lyö pois. Olen valmis siihen. Valitettavasti tiedän minkälaisia julkaisuja noi on, mutta ei nyt tarvitse täällä mun kanavalla niistä niin jutella. Joo. Mut joo, silloinhan me joskus se oli se, muistan, että oltiin joskus oltiin joskus siellä nettisaitilla, niin siellähän oli siellähän oli mikä se oli se pelit, eikö A-peli, niin A-pelissä me oltiin joskus silloin nuorempana, niin se oli hienoa siellä olla. A-pelissä pelattiin shakkia. Mä yritän saada täydellisen blogin ja sen jälkeen täällä epeli A-peli, okei. Okay. Tämä on selvä. Siellä me pelattiin. Joo, joku tällainen. Tällainenhän se oli, joo. Tehdään tämmönen klassikko. Sotilaspushi. Se on vaan huono, kun ei oikein voi pelata totakaan. Niin sit mitäs siinä sitten pelaa, kun ei voi sitäkään pelata. Mutta käydään nyt hakemaan toi sotamies tuolta pois. Niin. Joo, kyllä mä oon semmonen mate. Semmonen salmate, soulmate. Silloin oon mä täälläkin vissiin jollakin semmoisella tunnuksella, mutta jotenkin tuntuu, että toi tunarius on jotenkin mun juttu. Tunarius on mun juttu. Mulla on kyllä aika hyvä, mulla on kaikki. Mulla on vapaa sotilas, mulla on hyvä heppa, mulla on hyvät tornit, mulla on vähän niin kuin kaikki. Tää heppa ihan rulaa tän pelin aika lailla. Siinähän yrität nyt sitten venkoilla. Niin. Mä en muista kyllä hänen nikkiä kyllä, että tässä voi käydä muuten huonosti, jos se olisi tehnyt jotain kohtuukkaanut kiinnityksiä, se voi olla vähän vaarallista. Mutta mennään äkkiä karkuun, ei pääse kiinnittelemään. Niin, en muista. Mutta eipä mä muista sunkaan, mä vaan muistan, että sä olit siellä miettittiin jotain sakin suuria syvyyksiä. Niin onks nykyään semmoista jotenkin channelia, missä suomalaiset kokoontuu juttelee höpö-höpöä? Onks täällä jossain sellaisia channeleita? Mitäs kai nyt passet ball must be pushed, sillähän jotkut väittää. Okei. Okay. Oho, sittenkin haaruka. Alright. Ollaan huolissaan. Ei ehkä hirveän huolissaan tarvitse kuitenkaan olla. Tää jotenkin tekisi mieli pelata. Poilat, se ei ole kyllä hyvä. No, en näitä sotilaita puskee eteenpäin. Daami tonne, solttu tonne. Alkaa olla aikaetu, merisusee vastaan. Joo, milloin sä suostut tulee mursu kannu tonne tätä ai niin, ja toi voi jäädä muuten vähän jumiin toi nappula, jos pelaa noin. Eikö toi nyt ole ihan hyvä? Mati kyllä tarvii tänne blikstiin kovia pelaajia. Mutta ei nyt. Sitten meillä on vielä se You have been retired.
Mitä se nyt voisi tehdä? Se olisi sotilas, joka syöttää daamin. Ratsu mun tekisi mieli täällä pelailla, mutta ehkä mä pelaan näin. Se otti blokin ja mä unblokkaan se. I'm unblocking. Tässä on jonkinlaista pientä otetta tässä pelissä mulla. Paitsi että mä syötin sen tornin. No, se voi muuten tehdä peli vähän jännemmäksi. Mutta mulla on onneksi tää pahat shakit täällä. Ja aikaa ei ole niin paljon. Niin tossa menisi yksi torni suihin shakilla. Tää nyt oli vähän ikävä, anteeksi. Mä en huomannut, että sieltä torni tippui ja sitten meni vähän tiukemmaksi peli. No. Ei mennyt oikein by the book. Niin, voiko olla eläkkeellä shakista? Se on hyvin mielenkiintoista. Suorastaan epistemologista kysymystä. Nyt vilkutetaan vähän. Pitäisikö se nyt lyödä kohta pois? Varmaan se olisi pitänyt syödä, mutta en mä nyt sitä sit syönytkään. Ihan heti. No hei! 89 suomalainen mies. Tervetuloa. Kiva, kun kirjoitit itsestäsi lausunnan tänne saitilleni. Katsotaan nyt, ettei daami tipu. Ja sitten mun pitäisi päästä tornitukseen kohta. Muuten alkaa olla äiti ikävä. Tämä on tietysti äiti ikävä muutenkin. Huomenna äitini synttärit pitää mennä morjesta. Hyvä niin. Lyödään ja lyödään ja näinhän se on, että nyt tuhataan tuommoista shakkimattia, jos ratsu kelpaa. Daamien vaihto. Sepä mukavaa, mutta mitä jos mä en sitä vaihdakaan? Jos mä otan täältä tällaisen. Oho. Okei, hyvä tietää. No niin, katsojille kysymys. Missä on siirron matti? Nyt on tiukka tilanne. Löydättekö siirron mattia? Löydykö tästä nyt siirron shakkimatti? Miten valkoinen voittaa peli? No, mahdollisuuksia olisi täällä tornilyönnillä tai daamilyönnillä, mutta kumpi niistä on parempi? Kyllä se daamilyönti on parempi. Mä just näin sen kuitenkin. Yes. Smusmuhrikki. Mitäkään tää tarkoittaa? Mä en tule koskaan oikein. Oljenkorsi äidille. Missä on Matti? Please. Kerro mulle. Nuuskis. Nuuskismuikkus. Alright. Vähän vaihdellaanko me vai? Ei, se halus pelata näin. Ottaa se vähän vaikeamman kautta. Vaikeamman kautta pikkasen, joo. Lähdetään hyökkäämään. Ja nyt olisi mahdollisuus lyödä se pois, mutta eihän se nyt hyvä voi olla. En mä tiedä tästä kaavauksesta mitään. Ei näis niinku oikein ota selvää. Mitä täällä nyt oikein tapahtuu? D6, alright. Ja sit hyökätään. Tuolla on toi ratsu D5. Oho, se lähti uhraa yhden upseerin. Vai niin, uhras yhden upseerin tosta. Tosta vaan, niinku tosta vaan, ettei tavallaan niinku ei sitä liiemmälti miettinyt, mutta uhras upseeri on se aika veikeetä.
ensi uhras ja nyt sitten hyökkää. Ja näinhän siinä tietysti voi käydä. Aletaan olla pahassa pulassa pinteessä. No, ollaanko me tylsiä? Ollaan me tylsiä. Ratsu tulee ja hoitaa homman koti. Ai, lähetti F3 vai Damia 5? Olis tehnyt Damia Vitasen kanssa. Hei, toi Damihan on melkein niinku... niin, joo. Damihan on melkein niinku trapped. Almost like trapped. Mut nyt pitäisi toi E4 saada vaan toimimaan niin, että toi Damia F4 ei syöttäisi tota Ei kun niin, ensin mitään lähettiin syötä. Mutta onks toi nyt, eli... Mä haluun daamit vaihtoo, sotilas E4, daami F4, ratsu E2. Sitten daamit vaihtuu. Joo. Näin mä sen niinku näen. Mä niinku näen tän tällasena tän tilanteen. Tällä mennään, että daamit vaihtoo. Daamit vaihtumaan. Aika rumaa, mutta näin mä sen nyt halusin tehdä. Joo, sit mulla on tuolla tommonen. Base camp. Tuon sinne base campille ja siellä mä sitten oon. Oho, mhm. Tasema on muuten aika tasa, mutta mulla on toi yksi heppa enemmän. Et se on tietysti, voi olla vaarallista. Mitäs mä noin lähetit vaihdan? Niin, no mennään tuolta niin. Tehdään tuo Hollinen Matti, niin ehkä se mua ilahduttaa, Hollinen Matti. Onko se syömässä F-llä vai? Ehkä se on syömässä F-llä. Ollaan nyt tylsiä. Nyt tää on jo toinen peli, kun mä teen tälleen. Mulla tulee joku tapa tästä, että mä vedän tuon H6 Pyhälän piikki. Pyhälän piikki. Mulla on vaan tylsä suunnitelma vaihtaa upseerit ja sit yrittää voittaa peli. Tässä on vaan se huono puoli, että mä lyön. Sitten toi F2 tippuu. Sitähän mä en halua. F2 tippuisi. Niin. Ja tässä voi kohta jo musta saada jotain. Höökiä. Pitääks mun suojata toi? No suojataan. Joo, näihin yleensä kannattaa lyödä ja pelata sitten toi A3. Niin sitten vedetään hommat suljettuina ja mulle jää edelleen toi C3 ruutu tuolle mun hepalle, mitä mä voin hyödyntää. Toi noin. On tää kyllä aikamoista shipashubaa. Mä olisin kyllä voinut äsken lyödä tuonne varmaan ihan hyvin. No nyt se päätti itse lyödä sitä, mä pelkäsinkin, että se kyllästyy tohon. Yllästyy tuohon tuollaiseen odotteluun. Mitäs mä sit keksin? Ratsu hyvässä paikassa. Mitäs toi? Bäbö 5. No niin, mistä silloin kyllä ratsu aika hyvässä paikassa. Mä voin kyllä pelata tuon F4, onkohan se sitä miettinyt. Kunhan se sitä miettinyt, mitäs nyt sitten. Siis toi B3. B3 hyvä siitä. No, se ehkä mua jotenkin helpotti mua, mutta kai se nyt ihan mahdollinen. Siis tässä oli taas samoja patti-ideoita kuin äsken. Ihan samoja. Se on toi Ratsu F3 haarukka. Mutta toisaalta jos sen hakee, niin kuin näyttäisi hakevan, eikö niin, mikä se muuten hakee? Eikö se G5 vai? Ehkä mä nyt pelaan näin ja yritän tota sitten uhkailla, uhitella. Mulla on alarivi-matti-ongelma aina olemassa. Jaa. Taas tämmönen ihme pattitilanne. Pitäisikö mun yrittää... Mä yritän nyt tuota A4 ratsu B5 torilyä B3 nyt sit tossa.
jos sillä jotain saisi aikaa. Nyt se lähti proaktiivisesti tonne. Mulla on alariviheikkous, pitää olla vähän tarkkana kuin porkkana. Joo, tietu alarivimattiin. Tonne on idea ja sitten tornilla lyödä toi sotamies pois. Eiks mä voi pelata näin kuitenkin? Tämä nyt on molemmilla niin kuin alariviheikkous pikkasen. Semmoinen ongelma, lapsi. Tuohon mä kattelin, että mä tuon tornilla ehkä tuolle seiskariville. Voin mä tuonkin tietysti lyödä. Voin muuten uhata tuota torniakin. Jos mä tuon tänne, niin sit mun menee toi sotamies. Sitähän mä en haluu. Mitäs mä tässä nyt voin pelata? Oliko toi aika ovella siitä? Ehkä mä pelaan tän nyt sit kuitenkin. Jos se lyö ja sit se pelaa torni D8, sit mulla on tää matti täällä. Jaa. Sit me ollaan vähän. Voidaan olla ongelmissa nyt. Ei pelas noin. Nyt me ei olla kyllä ongelmissa yhtään. Nyt on ihan fine. Nyt mä ajattelin pelata tän. Hetkinenhän tää toimi. Mä katsoin, että mä oon joku nerokas katko. Se on ihan niinku surkee juttu. Mä katsoin, että mä sain tornimatin, mutta mä en mitään tornimattia tee. Syötin vaan ihan kylmän viilesti nappula. Joo, sieltä olisi tullut varmaan se voitto nopeakin. Nyt se ratsulle ei oikein hyvin ruutuja. Mutta se saa tietysti suojattua tuon oikekkilän mun kanssa. Joo. Hetkinen, nyt mä edelleen ehkä kannattaa. Eiköhän voi edelleenkään pelata tota. Ihmettä, mä oon loppuaika nyt. Ei tästä kyllä tuu mitään. Niin. Näin ja on tää vähän tyhmä tämmönen hävitä, mutta sitä saa mitä tilaa. Saa mitä tilaa sitten. Nyt mennään sit vähän jo pre-movilla. Nää vähän jo pre-movilla sitten. Tuleeko se joku patti? Se oli patti. Ja se oli ihan hyvä, koska tämä pattiteema nyt vähän niinku toistuu täällä nämä pattiteemat. Miksi mä syötin sen ratsu ilmatteeksi? Katoin jotain nerokasta ja mä en tajunnut, että se voi. Mä pelkästään pelaan tornia 8, niin mä ajattelin, että pelaan sen ratsua 7, se ei voi pelaa tornia 8 tuolla alariville. Mutta kyllä se voi saada pois, koska. Oi. Pattiteemat on nyt sitten aika kunnias tänään. Pattipäivä. No niin, sitten pidetään sotilassa. Katsotaan, mitä se tuumailee sotilasta. Se tuli nyt uhkaile mua. Onko siitä nyt mitään järkeä? Siinä mitään järkeä, että se tulee mua uhittelee. Joo. No, sanotaan sille hepalle, että voisitko lähteä? Ei se halunnut. Se oli yrittää jotain C7-haarukkaa. C7-haarukkaa hamuilee. Hamuilleen se sitä hakee.
Mä en ehkä olisi lyönyt valkeilla, mutta en olekaan valkea, kun olen musta. Joo. Minähän pelaan mustilla tätä enkä valkeilla. Mä oon kuitenkin näköjään myös hävinnyt tälle vastustajalle viime pelin. Eiku? Ei kai viime peli ollut. No niin, tässä nyt haluan vielä vaihtaa daamitkin vai? Niin. No nyt se tuolla seivaa kaiken, tai sitten ei. Ja nyt mä sit suojaan ton upeasti. Kai mun sitä pitää upeasti suojata nyt sitten. Joo, nyt voidaan olla tyytyväisiä. Nyt on se potamies enemmän. Otetaan tuo alarivin Matti pois tuolla siirrolla ja sitten ei tarvii varaa sitäkään ja sitten lähdetään vapaustilalla. Tai ei mulla vielä mitään vapaustilasta ole, mutta pyritään sellaista tietenkin rakentamaan. Mä kohta vaihdan. Mulla on aina toi paljastus olemassa. Ja pitäisikö mun paljastaa tuonne A3? Olisiko se hauska? No, on se ainakin siirto. Ihan se. Katsotaan, miten tää menee. Kuinka tää nyt menee? Lähetti A3. Se löi. Mä lyön. Se lyö. Mä lyön. Se lyö. Mä lyön. Ja vapaastilas edelleen mulla enemmän. Ja täältä ei ole mitään tällä sotilastruktuurilla. Ei mitään merkitystä täällä näin. Millä merkitystä on tuo mun vapaa sotilas? Sillä on merkitystä ja paljon onkin. Nyt pitäisi pelata nämä tarkat siirrot, niin saadaan tämä hyödynnettyä, tämä hyvä asema. Mä en tiedä, oliko tämä nyt tarkka vai huti, mutta siirto se oli. En mä tiedä, jos pääsee tuosta tekemään ton, mutta onko se nyt niinku autuaksi tekevä asia, niin sitä voi kans miettiä. Syötäks mä tossa nyt just sotilaa, jos mä pelaan noin, mä taidan syöttää. Tää ei sitä, ei myös tota. No, ton voi pelata joo. Eli tonne, ja sitten vaikka tosta ratsua uhataan. Ja sit sillä lailla. Se löi. Okei. Nyt pelataan sitten. Joo. Aika erikoinen ratkaisu. Kyllä en ole sitten kyllä keksinyt tuollaista ratkaisua tehdä noin. Tämä on nyt aika toivotonta. Toivoton juttu. Joo. Oliko se painoko se semmoista paniikkibuttonia? Mitäs mä sitten tekisin? En mä tiedä, mitä mä tästä tonne. Sitten vähän tornia vaihdellaan ja tuli shakki. Ja tohonkin voidaan pelata ja tuli shakki. Ja sitten vähän tosta sotilasta eteenpäin ja tää on tämmönen. Mun pitää nyt yrittää välttää tietysti sotilaiden vaihtoja, mutta muuten en oikein tiedä, mitä mä tässä oikein puuhailen. Voihan näitä siirrellä jonnekin näitä nappuloita. Pitäisikö mun pakottaa sitä pelaamaan kohta toi F4. Se pelas F4 ja sit pelas siihen H4 perään. Voiko tää toimii? H4. F4-jään. Miten tässä nyt tapahtuu? Eikö tämä voi olla ihan hyvä idea? Luulisi toimivan. Luulisi, että on hyvä. Mulla on jo vapaa sotilas ja homma edistyy. Hyvää vauhtia. Hommat edistyy. Hyvää vauhtia. Oho, tuli shakki.
onko se vaarallista, ehkä ei. Sakki tosta ja yksi sotilas taas laarin lisää. Tosin mä voin ehkä tehdä yhden sakin ennen sitä. Sit mä otan ton laarisotilaan tosta ja taas tuli shakkiin ja nyt alkaa olla jo pikkasen tiukkaa valkeella. Alkaa nappulat loppuu. Loppuu kohta niinku vähän niinku kesken. Shakki. No, mennään nyt tosta sotilaalle eteenpäin. Näin. No, tietysti tässä on nyt se minuutti vähemmän, että nähdään miten menee, mutta tuli suojele sitä. Ja nyt jos pelaa sotilaa eteenpäin, tämä on niin helppo voitto nyt oikeasti. Että kun on helppo voitto, ihan voi nautiskella. Ihan voidaan nautiskella kyllä kovasti tästä asiasta, tilanteesta. Pelataan nyt noin huvikseen. Mennään syömään toi seuraava sotilas pois. Ja se halusi nyt sitä puhkailla. Ai niin, tässä oli tää aika. No mennään tosta eteenpäin. Sait on shakilla. Ja niin. On tää kyllä tiukkaa. Jukkaa on täällä meillä päin, joo. Sieltä 1100 shakkia. Tai sitten ei. Mitäköhän mäkin tässä puuhailen. Ohat ainakin Matti, jos ei muuta. Niin tota, voidaan Matti, jos ei muuta. Noin. Joo. Näin. Ja shakki. Ja Matti. Yes. Kyllä se oli kyllä sellaista. Ei oikein tule paljon pelejä. Aika vähän pelejä mulla. 9 pistettä. Ai niin, mulla oli joku tremma siellä, joo. Ei tule paljon pisteitä. Nikola Chessi, hyvä. Nitsheffi, mihin ne hävisi ne? Nuoret talentit, jonnekin ne hävisi laulukuoroon, en tiedä menikö laulamaan jotain. Koijootti. Näin. Katsotaan miten täällä peli taas menee. Koijootin kanssa. Joo, tervetuloa kaikki, kiva täällä tässä porukkaa. Mä oon nyt ollut kiireitä perjantaisiin. Saatte nyt täällä kertoa oman mielipiteenne siitä, haluatteko te näitä enemmän ja pitäisikö mä olla täällä enemmän. Ja muistakaa jotenkin kertoa oman mielipiteenne, että mitä te haluatte. Ja mun on tässä vähän pitää miettiä, mun tuossa 10 opetusta vielä tota espanjalaista vai vähän ylikin, mutta sitten sen jälkeen mä kyllä ehkä jätän sen. Muunelma maanantaisin. Oman arvonsa ei nyt ollut kovin suosittujakaan. Ja tavallaan ymmärränkin, niin on ollut aika raskaita myös tehdä. Että mitä sisältöä haluatte, joko tänne tai sitten tuonne YouTuben maailmaan. No nyt me yritetään voittaa sotilaan, katsotaan onnistuuko se. Ehkä onnistuu, ehkä ei. Eli nyt on noin puolet peliaikaa mennyt ja nyt pitää sitten vielä yrittää jaksaa. Tai yli puolet on mennyt, joo. Niin. Meillä sen periaatteessa varmaan musta voittaa nyt sotilaa. Mutta haluuko se sen hakea ja onko se valmis kaikkeen siihen, mitä siitä voisi seurata, niin se nähdään. Okei, tuli noin. Mä odottelin, että lähettiin E6 kyllä itse. No nyt se ei saa tätä D4 sitten. Siitä se et saanut sitä
voitettua. Suojataan lähetti. Ja en mä tiedä, kun mä oikein tiedän, että lähetin paikasta, mihin mä sen haluan pelata, että pelaanko mä sen, millä diagonaali mä sen pelaan. Vähän tämmönen asema. Joo, ratsu D5, alright. Se haluaa nyt ehkä tulla tuonne B4. Pitäisikö sitä vaihdella vai ei? Mä aina sen tulla B4, on niin kiva kaveri. Se voi varmaan lähettää 6, jos se haluaa, mutta sitten se pitää miettiä aluksi antaa, että mä lyön tonne, se kyllä varmaan haluaa antaa mun lyödä. Nyt mulla on vähän huono asema kyllä. Älkää kertoka. niin. Okei. No, kumpi nyt on sit parempi? Valkealla solttu G2 ja mustalla H7 vai jotain muuta. Niin. Sitä mietitään. Mä vähän pelkäsin, että se olisi pelannut tuon lähettien 6. Mä en olisi siitä tykännyt, kun jotin. Jos se olisi silleen tehnyt, niin mä nyt halusin vaihtaa. Vaihdettiin pois ja... Ai niin, mä nyt meinasin syöttää tuossa yhden lähetin. Kai se lähetti on ihan tärkeä nappula. Eikä sitä kannata syöttää. Niin jotkut väittää, että se lähetti on niinku ihan hyvä. Nyt mun mielestä tuolta sotilas se ei kyllä nyt jaksa kiinnostaa. Syökö pois, jos haluaa. Sen saa syödä pois. Näin se syötiinkin. Mietin, että ehkä mä pelaan tornin G-linjalle ja sit jotain. Sit ruvetaan vaihtaa ja... Ei tää nyt kyllä ole hyvin mennyt, täytyy myöntää kyllä Kojotille annettava tunnustusta, että ei tässä mulla mitään oo. Muuta kuin minuutin aikaitu. Tekis mieli pelata toi, mutta sitä ehkä ihan vielä kannata pelata. Pelataan sit näin. Ai niin joo. Mä olin pelamassa sotilasta eteenpäin, jos se tornittaa, mutta eihän mä vois sitä pelata. Tai se ei ole hyvä. Tääkö nyt aika sukkaa. Pitääks mä yrittää H-linjalta jotain saada? Ehkä mun pitäisi yrittää jotain sieltä saada. Pitkä tornitus ja sitten tornilla vaikka tonne seiskalle. Niin kun tää on ihan suojattu ihan superhyvin. No, katsotaan. Erikoistarjous. Mitäs se nyt tolleen pelas? Se antoi mulle taas sotilaan takas. Tuliks nyt aika glitchi? No nythän mä taas tykkään omasta asemastani. Ei noin saa pelata. Ei noin voi pelata, hei. Sä et voi pelata noin, Kojotti. Tosi hyvin pelas kyllä. Nyt alkaa vähän niinku rakoille tää. Tää niinku siirrot pikkasen rakoilee nyt. Sakki. Eiks mä tohon? Menen tohon, niin se sakkaa tuolta. Ei mä oon kiinnostunut, mä menen tähän. Ja. Sakki. Ja... No niin se tulee... Tänne sakkaille, se on se ongelma lähinnä. Taitaa olla se isoin ongelma. Jännää. Mites mun pitäisi nyt tähän reagoida tuohon sakkisuunnitelmaan? En oikein tiedä. Vähän vaikee. Ei ole ihan helppo asema. Toki. No, sakataan. Se voi olla matti. Lähti tonne. Nythän tää oli virhe häneltä, koska mä pääsen nyt tuonne D2. Ja nyt pitäisi olla homma kunnossa. Ei oo mitään ikusakkeja ynnä muuta. Nyt kelpaa pelailla. No en mä täällä kunkulla lähde vähän juokseen.
Näin. Sitä mä vähän ajattelinkin. Oliko? No, jos mä olisin sen nähnyt, niin olisin mä sen pelannut. Kiitos tiedosta. Kiitos tiedosta, joo. Se olisi varmaan pitänyt pelata. Alright. No nyt se yrittää hakeutua tälle diagonaalille. Ja mikä siinä, niin mäkin haluaisin hakeutua. Joo, joo. Näin. Mutta mitä sitten? Se on hyvä kysymys. So not. Niin, mitäs mä sit keksin jotain tosi nerokasta. Mä en kyllä huomannut sitä Dame G3 shakkiin. No se nyt ei tietysti yllätä ketään. Mutta en kyllä huomannut. Joo, joo. Dame ei ole kyllä ihan paras nyt tässä. Ja mun edistyminen on pikkasen hidasta. Mitä mä voin tehdä? Mitä ihmettä? Tää on ihan ihme meininki. Ihan outo juttu. Tää on ihan outo juttu. Mitä ihmettä mä voin tässä tehdä? Mitä ihmettä mä voin tässä tehdä? Nyt mä sain ton F3 pelattua. Nyt se tulee syömään mun sotamiehiä, mutta mä en sitä villastu, vaan me hävittiin daamin loppupeliin. Oho. Se saa vielä daamit vaihdettua, uskomatta. Ai se ei vaihtanut daamia, niin mä voin yrittää jotain ikusakki. Saanut daamit vaihdettua, mutta ei tehnyt sitä, ei. Tää on hirveä asema. Nyt vedetään jotain ikusakkiä sitten. Nyt mä oon se, joka tekee ikusakki. Toi on sattu. Se nyt se vaihtuu itse ne daamit. Mut hetkinen, mikäs tää on? Se on aika lähellä. Ei näin. Siis voi että. Siis ihan hirveet daamin loppupeli. Siis ihan sukkaa peliä. Ihan sukkaa peliä. Niin tota, ihan hieno remma. Siis tää on kyllä... Ei. Siis siellä oli joku G8-shakki ja G3-shakki tai joku. Joku sellainen siellä vissi oli. Kun mä katsoin niitä, että mä halusin sen G3-shakilla, mutta mä en nähnyt sitä. Ihan hirveetä. Toihan oli ihan kamalaa sakki. Ja sitten tavallaan mä varmaan tein huonosti, kun mä suljin, kun mulla olisi pitänyt avata, että siinä olisi tullut jotain hyökkäyskohtia. Mä en saanut oikein millään sitä peliä oikein niin kuin etenemään. Jaa, Tatta vastassa. Pelannut joitakin kertoja ja... Ja tota, 4,5 hävinnyt kerran Tatalle. Mikäs siinä? Mitäs se nyt oikein huseeraa tuolla? Vähän outoa. Dame B6. Pikkasen hassu juttu. Hassua peliä. Tatta haluaa nyt pitää sotilastaa kiinni hampain ja kynsin. Ei halunnutkaan. Okei, ei sitten. Tatta, et sä voi vaihtaa valitus. Lähettiin noin kevyin perusteen. Tatta. You cannot do that seriously. Niin tota, hornitus aina hyvä. Ja mä pelataan B3 nyt vaikka ja... Mitäs mun luvut? 2-2 jotain, 8-3. Oli 2-300 vielä vissiin ennen kisan alkua. Täällä on pahoja. Sitten kun avaukset menee vähän miten menee, niin sekin vielä. No nyt mä teen patterin. Tuolta olisi tulossa ja tosin ei se vielä uhkaa mitään, mutta... On se patteri kuitenkin. Mutta ei ole lämpöpatteri kuitenkaan. Meneekö se tonne?
E8. Meneekö me olemme H5? Aika näyttää. Mitä Tatta meinaa tehdä? Tuolta pääsis suojaamaan. Täällä on kuitenkin tää deadly, tai ei se nyt ole mikään tappava, kun se voi pelastaa, mutta pitää ainakin estää. Mua vähän ärsyttää, että tuo ratsu tulisi tuohon väliin kohta. Häh? Oikeesti? Ei se nyt ihan noin vaarallista kyllä ollut. Alright. Noin vaarallista se ei ollut kyllä. Joo, no näistä mä nyt lähtökohtaisesti tykkään, että se rupeaa vaihtelemaan ja mä voisin vaihdattaa sen ehkä jopa tällä. Ei, ratsuhaarukka, ei! Ei. Mun piti lyödä sen ratsulla, mutta sitten... Okei, no nyt sitten kaksi kevyttä tota daamista. Mihin riittää? Täytyy kyllä joku blokki yrittää saada, ja tosta saatais ekaa blokkijuttuu tohon. Se on kyllä tosi ruma siitä. Mitä tämän pitää blokata täältä? Moi kekkilä, miten voi daamin syöttää tuolla? Yes, there are many ways how to play badly. Ai ai ai. No, sitten mä pelaan noin. Blokataan toi ja mun ratso on tuolla C4. Mulla on ideana, että lähettiä yksi pitää ton D3 elossa. Mulla on tietysti mun oma kunkkuasema pikkasen heikolla hapella, mutta katsotaan. Se on sen G4 vika. Se ei ole mun vika, se on sen G4 vika. Niin sit se rupee vaihtelee. Ilkeä kaveri. Vaihtaako se mun hyvän ratsun pois? Vai tuleeko daami F6? Joo, tämä vähän niinku, tää on hyvällä tavalla vähän ahdastaa tilannetta tota mustalla, että jos se rupeaa daamia kuningatta noita mattikuvioita suunnittelee, niin ne ei täällä ihan vörkkiä. Nyt mä otan ton. Jos muuta ei oo, niin saan yhden sotilaan. Mut itse asiassa toi daami F6 kyllä uhkaa tuolta haarukkashakkiin, että mä en kyllä voi hakea sitä. Voihan Tatta sentää. Tää on kyllä jännä tää Tatta, kun tavallaan niinku aika ovelasti kuitenkin pelaa toisaalta. Mitäs tää on? 2-4-6. Kaksi kevyttä edelleen mulla on tosta. Tekis mieli toi lähetti saada tonne shakkaan, mutta ei sit ihan niinku heti saada. Siin toi lähetti, hänen lähettinsä voi olla kohta vähän ongelmissa tuolla G5. Okei, se tuo sitä ongelmalasta pois. Pitäisikö mun tuoda torni tonne G-linjalle ehkä. Ehkä näin. Joo. Oho, siellä joku sotilas suissa. Se näki sen. Kai mun se periaatteessa pitäisi suojata. Mutta haluaisin mä suojata sen kuninkaalla. Se ei yleensä ole kovin järkevää, mutta onhan se sallittu. Kuningas suojaus. Kun yksi idea voisi olla, että lähetti tonne, voitaisiin tulla kohta. Niin ratsu ensin pois ja sitten... Mitäs se nyt meinaa? Täältä voin tulla tonnekin ja sitten toi lähetti G4 voi olla ihan ok. Ja... Mm,
Nyt se rupeaa sitä kuningasta säätää, mutta nythän mä vasta pääsinkin tosta shakkailemaan nopeasti ja hyvin. Ja shakki. Tuolla on muuten, voi olla kohta jotain juttuja tuolla. Siellä voi kohta olla jotain juttuja. Pitäisikö mun pelata nyt toi kuitenkin? D4 ja D5. Ja näyttäisi siitä tulemaan. Tuolla mä en näyttänyt heti mitään saavan tuolla ratsasiirrolla. Se uhrasi daamin. Ja loutti. All right. Olis mä ehkä päässyt helpomaan, jos mä en olisi syöttänyt sitä daamia. Hei, me ollaan kolmantena. No niin, Gambit sai kovat pelaajat sinne. HC Souttu, ne vetää siellä perserkäs. Miksei vetäisi, kun ne sillä saa paljon pisteitä ja nopsaa. Jess Nikolas, aivan loistava. Aatu on noussut tänne ja R-Boy. Hyvä, hyvä. Kolmantena ollaan kuitenkin. Joo, kyllä se pitää, jos haluaisi tuolla kärjessä olla, niin sitten pitäisi perserkata. Ja tänähän se on hyvin mahdollista, koska tänään on toi 5 minuuttia kuitenkin peliaika. Nuuska muikkuska taas. Mä oon pari peliä hävinnyt Nuuskiksella, että se on paha. Tänään oli tosiaan se jonkunlainen omituinen tasapeli. En tiedä, oliko se omituinen tasapeli kuitenkin. Tasuuri. Tää on vähän ihmetyttää, miksi kaikki haluaa vaihtaa tonne. On kuitenkin ihan hyvä toi. Lähetti pari on usein ihan hyvä. Ja tornia alle ja sitten kohta lähdetään D4 pelaamaan sitten oikein urakalla. D4 tulossa urakkasopimuksella. Toinen mitä voisi miettiä on E4 ja sitten toi ratsu D3 sen jälkeen. Sitäkin voisi mietiskellä, mutta otetaan nyt nämä tornit tänne kivasti linjoille. Ja ratsu B4. Tuossa on lähetti F5, jos mahdollinen. Sitten on toi sotilas eteenpäin myös. Mennään nyt sotilaan eteenpäin. Mulla on aina tuo mahdollisuus pelata tuo lähetti F5, jos mä haluan. Mutta se ei ole niinku pakko. Ja näin. Kohta mä saan tuon vapaan sotilaan, mutta lähetin tuohon ja sotilaan D3. Ja nyt sit mulla on ihan törkeä hyvä peli. Tuosta jos lyö, en saa paljon mitään, mutta tästä voi saada vähän enemmän. Joo, tässä on sitten jossain muunnelmista F2 voi olla heikko ja torni voi päästä jossain muunnelmista tonne. Ja mä pelaan tämän lähetin tänne, niin saadaan tuo alarivin matti toimimaan mulle paremmin. Tuolla on toi, voi tulla ongelmia. Ja mutta mitäs mä nyt seuraavaksi tässä teen? Ei tolleen voi pelata. Ei näin. Ei jatkoa. Ei jatkoa. Tälleen ei voi shakkia pelata. Mihin se on niinku tulossa edes toi? Voidaan G5, niin ainakaan siitä F4. G5, parempi pelata se nyt, kun ei pelaa sitä koskaan. Myöhään se kannattaa pelata, jos ei liian aikaisin. Tuolla olisi ruutu. Paikka, miksi et sä lauva? No lauvataan nyt sitten. Lyönti, plä. Ja tällainen, tulla idän on vaihtaa ja sitten tulla tornilla tonne, tehdään tämmönen vaihtarikauppa. Kauppavaihtari. Näin. Lyönti. Torni lyö. Ja show. Wesley Show. Toi muuten näyttää kivalta paikalta tuolla
kuningattarelle. Mä tykkään tosta. Ja nyt kun se pelaa noin, niin toikin näyttää ihan kivalta paikalta tuolle lähetille. Ja nyt mä löysin kyllä tämän voittoplaanin. Hyvä, että mä joskus sentään sokeankin kanan löytää jotain. Sokea kana joskus löytää jotakin. Eli tuosta on tuossa Matti ja jos ratsu väistää, niin sitten siellä on tuolla on Matti. Ja se nyt meni jotenkuten järkevästi toi loppu. Ai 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 ai. Joo, kolmanneksi varmaan täällä ollaan tulossa. Näinhän se on. En ole kyllä päässyt tuota HC:ta vastaan pelaaja. Aika hurjaa, kun ne vetää kolmella pelaajalla, mutta ne vaan koko ajan vaan perserkkaa, jos menee pieleen, niin sitten menee pieleen. Kahvitaukokin on pelaamassa, Bautsuma. Se on paha. Hyvä pelaaja siis. Jees, no niin, mä oon täällä pitkästä aikaa, ensi viikolla mä en vissiin pääse ole ollenkaan. Että laittakaa tuohon viestiin, jos te ootte sitä mieltä, että mun pitäisi olla täällä useammin. Niin mä voin joskus yrittää jotakin, vaikka jotakin tuommoista järjestää, että uhrata sotilas, joo uhrata. Niin järjestää sellaista, että se ei halunnut. Niin voisi pelata jotakin viikollakin jossakin jotain bullettia tai jotain. Bullettia nyt on kaikista järkevin sakkipelimuoto, että pelataan puolella minuutilla tai minuutilla esimerkiksi. Joo. Tosi tyhmä tämä mun pelitapa nyt kyllä. Kuka pelaa näin tyhmästi? En kai ainakaan minä. En kai mä nyt näin tyhmästi pelaa. Joo, no katsotaan jokeros mitä keksii. Tai mitä me keksitään. Tuolla on tollasia. Nyt tää on aika poikkeuksellinen, kun mulla lähetti on yleensä aina sivustoitunut, mutta nyt se on täällä ihan muualla, niin mitäs sitten tapahtuu? Näin tekee 5. Haluatko pelataankin F6? Se vähän heikentää tätä diagonaalia, jos se ei siis vain tätä toista, jos se sen haluaa pelata. Niin, ei halunnut. Ymmärrän kyllä. I understand your pain. Nyt sit joku Matti taululle. Tonne on tulossa. Miten se sinne voi tulla? Mites näissä tulee? Ei se voi houkuutta pelata, mutta se vaan pois ja nauriskele. Tai voi palata ehkä sotilaankin eteenpäin. Nyt on kyllä jo. Jos tänne, niin se voi. Siellä on tuonne pikku sakki. Joo, pikku sakki oli siellä. Niinpä niin. Kehvillä. Ei niinku näin. Ei kyllä toi nyt olisi pitänyt nähdä. Olisihan toi pitänyt nähdä, mutta on nyt jotenkin jotkut oudot lasit päässä mulla. Lähettilyä uhkaa tuolta. Joo. Jokeros. Hyvin heittelet kyllä. Ei voi muuta sanoa. Daami tohon ja sit lähetti tohon ja kame over. Eihän toikaan auta mitään. Ei tässä niinku auta oikein mikään. Parempi mennä varmaan apumattiin. Ole hyvä, voit. Joo. Sepä se. Ei. Mitä mä ajattelin? Ihan omituinen. Kahjoavaus kaiken kaikkiaan. Tosi heikko. Ja sit kun mä en nähnyt sitä huoneelle jälkeen, sit pääsee pelaamaan G3 sakkiin. Se oli ihan kamalaa. Sitä se oli menoa. Sit se oli menoa. 2-2-7-8. Huhhuh. Se on aika vähän. No niin. Sirkkelille. Jäikö se niinku kiinni toi sirkkeli tai jotenkin? Se jäi niinku jotenkin kiinni toi sirkkeli. Se ei niinku
se jäi jumiin, toi sirkkeli, se ei oikein käynnistynyt. Paha, jos se jumittaa, niin sitten ei voi aloittaa peliä. Niinpä kai. Tuo on aika huikea, että kolmea pelailla vetää tuollaista 50 pisteen kaulaa, niin IP7-1. Ollaanko pelattu? Mä jäin häviöllä 2-1 IP vastaan. Katsotaas nyt, miten tänään käy. Kova pelaaja siis. Mä on tullut 2-1 pataa tälle menneisyydessä. Kokeillaan tosta. Dami D7 ja nyt se uhkaa lyödä ja voinhan mä ton E3 ehkä pelata. Se vähän pelkästään, mä tuun lähetillä kohta ne. Oho, aika hyvin, mutta hyvähän sä ootkin. Nyt mä voisin tämmöstä yrittää. Katsotaan mitä se siihen tykkää. Katsotaan mitä se siitä tykkää. Ai, se tuli tolla. No, vaihdetaan. Kyllä mä tähän niinku on tyytyväinen, mä sain ton tummaruutuisen lähetin. Pitäisikö se syödä sotilaalla? Mä oikein usko siihen. Joo. Ratso tonne F4. Pääsi mukaamaan daami. Pakko väistää ehkä. Näin. Ratso F4. Haluatko pelata F5? Ei ainakaan heti. Lähetti G2. Oho! Toi tuli kyllä puskista. En kyllä yhtään nähnyt sen tuleva. Tuli ihan puskista toi juttu. Se haluan vaihdella ja sit se on tyytyväinen. Okei, no oot tyytyväinen. Mä otan noi pois. Hepalta. Sitten mun lähetti tuolla sitä diagonaali. Mun tummari tuolla lähetti ihan passeli. Hyvä sellainen. Pitäisi olla aika hyvä C-linja tossa. On, mitä voi uhata ja kyllä kelpaa. Pitäisikö me jättää kunkku tuohon? Mä jätän sen tuohon D2, mä oon F3 kohta. F3 tulossa multa. Tai, niin, yksi on sitten se, että... Oho! Yksi on sitten se, että mä pelaan vaan torni C2 ja kahden annan tornit taas C-linjalle ja annan sen katella, mitä se haluaa sitten tosta muuten. No toi on kyllä, on oikein ratkaisu. Se niinku tekee hirveen vaivan näkee, että saa torni C6. Ensin pelaa F6, lähetti F7 ja torni. No joo, mutta oli se nyt aika hupaisa. Kolmen siirron plani, joka menee siihen, että se menikin suihin. No niin, nyt lähettiin Berserks. Niin tota... Oho, aika hurjaa, jos se on silleen tehnyt. Katsotaan, mitä se viispipuuro nyt keksii. Mitäs puuro keksii? B4. Täältä lähetti. Voitais vähän vaihtaa nappulaa. Näin. 401. Okei, mä en edes tiennyt vissiin tuommoisesta mitään. En ollut edes tietoinen, että paukuttaa tollasia. Tässä on pikkasen ongelmia mulla. Mutta ei anneta se häiritä. Ahaa, noin. Dittidii. Mennään pois vaan ja mennään vaihtaa toi lähetti pois ja noin ja joo, mä huomasin ton mun siirron jälkeen, että tossa voi käydä tälleen tässä hommassa. Eiköhän mä tähän tuu. Oho! Niin se ei halunnut siis, että mä lyhän sen. Ymmärtähän sen. Torni on pikkasen tossa tolleen. Okei, tuolla on toi solttu. Onko se oikeesti suissa? Se taitaa olla. Mulla on kyllä tää mun kehitys vähän heikko, että se on kyllä tässä mitä pitää sanoa, että ei oo kovin hyvä tää mun nappuloiden kehitys. Ehkä sitä pitää parantaa.
hän päätti lyödä. Ja onhan se sallittua. Torni vähän kehitetään paremmin. Ja näin. Torn ratsu D5 haarukka. Oho. Se haluaa jäädä tonne ja sitten se tykittää noilla kahdella tornilla tuolla. Mites toi pitkä linna, olisiko se hyvä? Olisiko se hyvä? Mutta mites se ton suojaa? Ei vissiin mitenkään. Pois syödä vaan. Vispari. Joo, mä tykkään muuta. No emme ehkä torni C8 ehkä pelaa. Mites se nyt syöttelee taas näitä nappuloita? Eihän se tuot saa mitään vaarallista, ei saa mun mielestä. Voiko tuolla tuo ratsu siitä jopa parempi tuskin? Se voi aina tulla takas, niin käymme tällä lähetä. Mä lähden tuon hakemaan tuon sotamiehen tuolta noin, niin on sitten enemmän mitä korotella. Joo. Pitkä torni tuossa. Olisi kyllä hauska edelleen. Pitkä torni tuossa. Olisi kyllä veikeä. Se ei vaan hyvä. Joo. No eiköhän se tänne voi toi torni tulla. Sakki. Eikö hetkinen? Siis näin ei voinut pelata just. No en mä tiedä. Tää oli kyllä se, mitä ei pitänyt pelata. Tätä ei pitänyt sallia. Mä jotenkin unohdin. Unohdin nyt jutut kyllä, mutta... Jaa. Tätä ei näe. Vaikka mä käytin tässä aikaakin, niin silti mä tein tällaisen alkeellisen mistakin. Joo. Shakki. Ja voin syödä tonne, mutta sitten se, mitä se sitten tekee, se... No se on tietysti loppupelit kyllä mulle aika hyviä. Kokeillaan, mihin tämä menee. Kokeillaan, mihin tämä menee, nämä sotilasloppupelit sitten. No nyt mentiinkin tornin loppupelejä jatkellaan ja katsellaan, miten nämä nyt menee. Pitäisi mennä ihan hyvin mulle. Ihan hyvin mulle pitäisi mennä. Pitäisikö mun tehdä välishakki vai ei? Eihän mun mitään välishakkiä pidä tehdä. Shakki tuli sieltä. Ja nyt se huomasi, että tuli vähän mokattua. Mä tehän nyt se välishakki, kun se sitä halusi, mä teen sen. Hei, mulla on muuten ihan hyvät sotamiehet tossa. Niin häitäs niillä eteenpäin. Sotilailla eteenpäin. Tää voi mennä kyllä remmaksi nyt kyllä täytyy sanoa, mutta se mitä, niinkö sit remmaksi. Remma sitten joo. Mutta ei se remmaksi kyllä tällä tavalla mene. Näin se ei kyllä remmaksi mene, jos tälleen pelaa jatkaa. Niin näin. Ahaa, noin. Suojellaan tuolta vähän pidemmälle ja kohta alkaa mun sotilaat olla pikkasen vaarallisia, lievästi sanottuna. Näin, onko tästä voitettavaksi peliksi? Tää voi ehkä olla mun voitto nyt. Aha, tuli voitto. Yes. Ei ollut kyllä häppöinen peli kyllä, mutta ainakin se avaus oli vähän semmoinen huono. Ennen G5:llä voitettiin. Eikö tää ollut match, mikä oli todistettava? Jaa. Torin loppupelit oli kyllä aika... Ei niin hyvää. Mitäs mulla pisteitä? 20, oho, okei.
No, pitkästä aikaa taas 20, niin ei taida paljon enempää tulla. Täytyy, jos tulee vielä yksi peli, niin sitten on berserkauksen paikka, koska tehtis pelata sen ennen 8. Joo. Ei oo herkkuu. Näin se on. Tässä on 5 minuuttia peliaikaa, niin nyt pitää pelata sitten nopsaa. Hanta tekee tämän tyypillisen virheen, mikä tässä monet tekee. Tänne lähtee tolleen pelaamaan. Virhe on hyvin tyypillinen. Kai sen pitää pois lyödä. Eikä siinä muuta mahda. Noin. Pitäisikö vaihtaa sitten daamit? Olisiko mitään? Daamien vaihto. Näin. Pitääkö daamit laudalla? Haluaa pitää. Haluaa antaa mulle hanttaa vähän lisätempoja. Kiitosta siitä. Siitä minä arvostan. Haluanko vielä vaihtaa daamit vai onko nyt jo, ettei enää haluakaan? Luultavasti kohta haluaa kovastikin vaihtaa daamit, niin kuin nyt. Nähdään tuolta haarukkaa. Joo, perus tämmöstä lapsisakkia. Mitä? What? Mä toi melkein on parempi. No toihan on parempi. Saa vielä yhden lisänappula enemmän. Tähän en mä tiedä, mä olisin päässyt pois sieltä myös. Okei, se on kyllä totta. Mä olisin päässyt siellä ratsulla poiskin sieltä. Mä en ehkä pääse pois. On siinä vähän matkaa sitä, kun miettii, että miten se käydään hakemassa pois toisaalta. Aha, se löi pois. Alright. Tämä selvä. Mitäkään se tähän pelaa? Ei mitään. Tälleen vaan. Ihan niin kuin edes mitään tapahtunutkaan. Ihan niin kuin tässä mitään tapahtunutkaan. Pari tornia meni, mutta se mitään haittaa. Hei, mä onnistuin voittaa sen. Joo, ei kun mä tajunnut, että se, kun menee A-kassiin, niin mähän pääsin B-QT pois, mutta kyllä sitä sai. Sain sitä 2 sotilasta enemmän. Mähän voitin siinä 2 sotilasta enemmän. Kahvitauko. Nyt pääs vedellään näitä näin. Mä oon niin useasti hävinnyt näissä. Mä oon niin usein näissä hävinnyt, että näissä on tullut hävittyä, joo. Mikäs se olikaan? En mä tiedä, pelataan näin. Joo, tuolta ja sitten lähdettiin tohon ja sitten me ollaan tässä tilanteessa, että tästä ei kuitenkaan häviettäisi kuitenkaan mitään. Ei näistä nyt oikein tiedä mitään. Mut, miten tämä nyt menee? Varmaan tein jonkun virheen tässä tossa, mutta ei se mitään, onko se tietää. Niin miten tää nyt menee tämä hommeliin, niin se löi lähetillä, okei, olisi ehkä pitänyt lyödä tuolla jollain muulla. Okei, se sakkas, alright. Eli kahvitauko johtaa, meillä on 15 peliä pelattu, 11-4 johtaa. Aika selvää kahvin janoa on nähtävissä, että se vaan vie mua ihan 6-0, mutta tässä on nyt tämä berserkkaustilanne, kun oli niin vähän aikaakin vielä, niin ajattelin kokeilla, jos tämä berserkkaus tässä nyt toimisi. Näin. Mitäs tämä nyt tapahtuu? E6. Lyödä pois. Se haluaa vaan vaihdella, okei. Okei. Ai mun pitää syödä se, vaikka mä haluaisin ehkä tuohon hevankin syödä. Näin piti pelata. Näin, ja sitten ratsuu tonne vaikka. Ja
Sillä ollaan, silläkin on kyllä hyvä paikka ratsulla tuossa D6, näki se ja lähdössä sitä kärppänä etsimään. En mä tiedä, mä nyt lyön tuohon pois. Liian vaikea asema, on ehkä tuolla joku ruutu. Torni tähän kannattaako? No ei, no tähän se varmaan pitää sitten asettaa. Torni tonne. F6, onko se tosi hyvä siitä? Ei, pelataan se siis. Hyvä peruste, jos on huono siitä, niin sitten pelataan se. Uusi prinsippi taas multa. Tää on ihan hirveetä. Ei tää nyt kaavita mun kanssa loppuinen ennenkaan siitä peli. Niin. Tässä sitä nyt sitten ollaan. Joo, sehän siinä onkin, kun lyötiin vähän niin kuin huonontaa tai huonontaaksa mun peliä. Eiks mä voin lyödä tänne? Mitä nyt tapahtuu? What is going on here? Ratsu F5, alright. Halu saada mulle vähän huonommat sotilasasemat. Ymmärrän, sitä se saakin varmaan. Ja nyt sitten mun mieletön tykityshyökkäys täältä. Daamie 8 vai miten mä tykitän täältä? Tuosta kun mä tykitän. F4. Alright. Tornit tänne taakse. Ja sotamiehellä eteenpäin. Mulla on vapaasotilas. Niitä kuulemma pitää aina puskea eteenpäin. Vapaasotilas. Hän pisti siihen blokin. Mikäs siinä? Nyt ruvetaan vähän vaihtelee. Nyt olemme soltosuissa. Ei ehkä ihan paras juttu multa, mutta katsotaan. Joo, joo. Aika käy vähin. En mä ymmärtänyt, olisiko siinä pitänyt jotain muuta pelata kuin tää. Onko se joku matti nyt tuolla? Siellä voi olla joku matti, mutta mä nyt lyön daami edellä, niin ei tule heti mattia ainakaan. Mä oon nyt niinku pelissä mukana. Se on ehkä yllättävintä kaikista, että mä oon pelissä mukana. Se on ehkä kaikista yllättävintä. Tuolta vähän vaihdellaan ja sitten vaihdellaan ja noin ja tonne ja sitten ruvetaan etsiä tuota remissin kivaa reittiä. Remissin kivaa pathia. Vaikka se voi liidaa tuonne dark sideen. No niin, sitten ollaan tässä tilanteessa, että mä uhrasin tuon sotilaan upeasti. Mut se voi olla, että se ei ollutkaan niin upeeta. Mähän nyt hävin tämän ihan pelilläkin varmaan. Kyllä. Shock. Jotain muuta pitäisi keksiä kyllä nyt kuin toi. No niin, hei se tullaan. Nyt ne tulee. Joo. Onhan se näin, että annetaan sille nyt se matti vielä, niin pääsee sen tekemään. Ei. Ei jos pitänyt, no siis se hovissa on tietysti huono, mutta ei se nyt kovin kiva pelata, kun kukku siellä arvilla jököttää. Kai se tasapeli on sitten, jos se en olisi lähtenyt hovilla pelaamaan. No niin, kiitos sinne YouTubeen, muistakaa pistää siellä sellaista ihan hirveet peukkuu ja... Ja en tiedä, olinko mä tänään tämmönen, en ollut kyllä Pulkkisen Karin arvoinen pelaaja, mutta yritin pelailla ja eihän se nyt oikein onnistunut. Pisteitä tuli 23. On se yksi mun parhaimmista koskaan, mutta miten se nyt meni? 2-3-7-8. No ei se sitten niin huonosti ole. Ja vielä kun toi vikapeli meni yliajalle, niin tota... Joo, 2-3-7-8. No, se nyt meni kyllä enemmän kuin olisi uskonut. Mikä et varmaan olisi uskonut, että niin hyvin meni. 2-3-7-8. Alright, YouTubeen. Kiitos ja muistakaa peukuttaa, niin
kertokaa sinne YouTubeen viestikenttään, jos haluatte lisää näitä pelivideoita, jos jaksatte näin pitkälle katsoa. Hei hei sinne YouTubeen.